8 tonnia tuli täyteen. Ihan käsittämätön meininki. Meikäläiset painaa täällä hommia ihan sikana. Tällä hetkellä mä oon vähän tutustumassa vähän muihinkin kuin eurooppalaisiin ilmiöihin. Mitä me ollaan aika paljon saatu yhteydenottoja artisteilta. Me ollaan tosi paljon saatu yhteydenottoja teiltä, ketkä on tullut tähän projektiin mukaan. Kiitos siitä. Mutta me tarvitaan oikeasti vielä ihan skidisti osallistumista messiin. Ja mulla on yksi jääpä, mä oon tästä... Finlandista move it! Finlandista move it! Finlandista move it! Daylight move it! All girls all over the world! Original man, stuntman, pon your case, man. Keep it coming.